Good morning, everybody. How are you? Nyt sinä voit opiskella englantia ilmaiseksi minun verkkosivuilla www.aaronhakso.com. Tästä se alkaa. Sivulta löydät chatbotin, jonka kanssa voit keskustella. Kirjoita sinne vaikkapa, että yes I do, kun se kysyy, hi, I'm Aaron, do you want to learn English? Ja hän aloittaa heti keskustelun, ja hän voi sanoa vaikka, that's fantastic, what's your name? And do you have any specific areas you'd like to focus on? Tai muuta vastaavaa. Kun olet antanut nimen, vaikka Pekka, hän alkaa juttelemaan sun kanssa. Great to meet you, Pekka. Speaking English is a wonderful goal. Let's get started. Ja hän kertoo jotakin ja sitten sanoo vaikka, I want to talk to you about fishing. Ja hän sanoo, fishing, that's a great topic, Pekka. In English, you can start by saying, I enjoy fishing, or I like to go fishing on weekends. Ja minä tai sinä tai Pekka sanoo, I like lake fishing in northern Finland. Hän sitten vastaa, that sounds wonderful, Pekka. Lake fishing in northern Finland must be beautiful. You could say, I like lake fishing in northern Finland because it is peaceful and the scenery is beautiful. What type of fish do you usually catch there? Minkälaisia kaloja yleensä saat siellä? I don't know the English names for the Finnish fish. Can you tell me the 5 most common? Of course, Pekka. Here are 5 common fish you might catch in Finnish lakes, along with their English names. Ahven, kuha, siika, lohi, made. You could say, I often catch perch, zander, and salmon when I go fishing. Do you have a favorite fish to catch? Onko sulla lemppari kala, jota tykkäät saada? I like salmon soup. I like salmon for salmon soup. By the way, where are you from? Siis voi jutella muusta kuin kalastuksesta tai työstä. Salmon soup sounds delicious, Pekka. You could say, I like salmon for making salmon soup. Se aina neuvoo vähän, aina korjaa vähän. As for me, I'm from Longview, Washington, USA, but I've been living in Finland for over 30 years now. It's a lovely place. Siis Pekka kysyy, mistä päin olet kotoisin? Ja nyt tämä robotti, chatbotti, kone tietää, että minä, Aaron, olen Longviewsta. Mitä sinä sitten sanot? Nyt on sinun vuoro. Mitä sinä haluat oppia? Chattaa minun kanssa. Käy sivuilla. Kiitos.